Moro, Samppa 10 täällä taas. Toivottavasti teet tervetulleeksi seuraamaan. Pelataan Tiny Toon Adventures ja Nintendo 8-bittiselle ja ollaan vielä tässä vikas mestassa. Ja nytten hetkinen, ei mun tässä kohta. Mitäs vittu, nyt tää on vähän kusettanut minua tää homma. Hetki pieni. Joo, tää on nyt kusettanut jotenkin, tää on heittänyt mut vähän taakkemmas. Täällä on nämä, no, ei se haittaa. Mennään nyt tässä vähän eteenpäin. Vittu kun tääkin, no niin. Lagaama. Ah, joo. Mä niinku ihmettelin, kun noita avaimia oli niin vähän, mut... Joo. Se on, joutunut avaamaan nyt lukkoja. Sen takia on vaan yksi jäljellä. Eiku joo, kyllä tää näyttää sittenkin ihan oikealta. Mä ite nyt vaan sekoilin jotain. Sori nyt vaan. Meikillä... Noin. Ai niin, nyt ei oo sitä sydäntä. Tässä käy muuten huonosti. Hui. Mitäs tolle pitäis tehdä? Tuo heitti jonku kolikon. Ja voin melkein vedota, että siihen ei kannata osua. Ei tos... Ai jaa, tekee se sittenkin näkee, että... Mä äsken näytti siltä, ettei ois tehnyt yhtään mitään ton nyrkki. Kökätellään sit tässä. Ei enää kauan. Mitäs vittu? Aha! Ton karvatkin on näköjään vaarallisia. Okei. Joo, tuo kolikkoa kai kannata osua, selvää. Mut mä halusin kyllä tietää, mitä tässä pitäisi tehdä. Hei, nyt se on tuolla. Ai vittu, se hyökkäskin sieltä. Oho, nyt tuohon tuli tuo. Mä haluun tietää, mitä tässä pitää tehdä. Mulla ei oo mitään tietoa. Tässä tuo kolikko vaan leijalle. Voiks ton päälle hyppääminen? No, tuo ei ollut päälle hyppääminen. Pystyykö ton päälle hyppäämään? No tolleen pystyy, okei. Tästä on kolikon. Pysty. Selvä, kiitos. Tiedoituksesta. No niin, nyt tää homma alkaa näyttää valoisammalta. Vittu, mä unohdin ton. No. Oliko se siinä? Tulee heti Mario 3 mieleen tosta, kun nuo verhot menee kiinni. Se oli siinä. Oikeesti. No ei ollut kyllä vaikea loppupossiksi. Bass was safely rescued and Montana Max was punished. No mitenks? Acme Acres was once again returned to its tranquil ways. Nah, se oli muutenkin vitulla, alright. Heroes, Lucky Duck, Dizzy Devil, Furball, Hampton. Vittu, se ei tehnyt mitään se saatana sijankuvatus. Heroes, Buster, Bunny, Babs, Bunny and Acme characters. No, eipä se pikku tirpunen ottanut yhtä. Tuo oli kyllä loppujen lopuksi aika helppo tuo loppupossi, heti kun mä tajusin. Se Donkey Kong juttu, se vaan tuotti ongelmia, et muuten mun ei olisi tarvinnut käyttää save stateä. No mutta, ei siinä vittu, saatiin tääkin paska loppu. Vihdoinkin. Et jos mä olisin jakson vaan yrittää kunnolla niin kun sitten Donkey Kong kohtaa, tai siis... Jos siinä olisi ollut enemmän logiikkaa siinä, missä ne, mihin ne pikku siittiöapinat tippuu, niin tuo olisi ollut loppujen lopuksi ihan silleen helppo tavallaan. No mut vihdoinkin mä saan nyt tämänkin homma hoidettua. Ja... The dude...
No. Kuitenkin petty, että tohon loppu, se oli niin helppo, se just. Voin hyvin kuvitella. Mut joo, minä olen ollut Samppa 90 ja minä kiitän teitä kaikkia. Kiitän teitä kaikkia, jotka seurasi tätä läpipeluuta. Elikkä toisin sanoen, ketkä seuraa pelataan Tiny Toon Adventures Nintendo 8-bittiselle. Jaa, olikohan minulla mitään muut? Ai niin joo. Pientä huomautusta taas, että niin... Että se Legend of Zelda Miniscapin läpipelun... Tai siitä pelataan hommillista, niin... siitä saattaa nyt tulla vähän semmonen huonohko, koska... Mä en saa mitenkään... Jotenkin ei meinaa millään saada noita videoja ääniin kohille. Mä oon niinku... yrittänyt melkein kaiken mahdollisen nyt... tässä vaiheessa. Jos jollain on joku hyvä idea, miten sen voisi niinku fiksata, kertokaa ihmeessä mulle. Mä on erittäin kiitollinen sit siitä, tai olisin erittäin kiitollinen, jos joku jollain olisi jotain hyviä vinkkejä siihen. Ja sitten, seuraavana minulla on mielessä, että niin meikäläinen tekisi, pelataan Donkey Kong Country 1, mutta sitten minä haluan teidän mielipiteen. Teenkö sen yksin, vai hommanko jonkun minun kaveriksi pelaamaan sen kaksinpelinä tiiminä läpi 101%? Kommentoikaa minulle siitä. Minä olen Samppa 90. Minä kiitän ja kuitan nyt tämän läpipeluun. Se on moro!